Aloitamme rukoilemalla. Eli teemana on rukous, ja on hyvä aloittaa rukoilemalla. Ja meidän tulisi rukoilla alati, joka hetki siis hengessä. Se on oikeasti Jumalan sana meille, ja tämä on niinku todella tärkeää, että me käytännössä eletään tämän sanan mukaan, koska se tuo meidän elämään siunauksen, menestyksen. Me alituisesti rukoiltaisiin hengessä. Henki saisi innoittaa meidän elämää, meidän rukousta, ja joka hetki hengessä. Oi rakas Jeesus, kiitos siitä, että sun veresi voima puhdistaa tänään meitä kaikesta synnistä, Jeesus. Ja kiitos siitä, että ristillä kuolit, Herra, meidän kaikkien syntien edestä, Jeesus. Me rukoillaan, Herra, tänään meille kaikille, Herra Jeesus Kristus. Anna meille anteeksi kaikki meidän syntimme, Herra Jeesus Kristus. Anna anteeksi, Jeesus, minun syntini. Anna anteeksi, Jeesus, meille meidän syntimme, Jeesus. Puhdista meitä, Jeesus. Verelläsi, Jeesus, kaikesta vääryydestä. Me kiitetään, Jeesus, sinua siitä, että sun veressä on valtava voima, ja se tänäänkin puhdistaa kaikesta synnistä, ja se puhuu parempaa kuin Abelin veri, joka puhuu kostoa. Mutta Herra, kiitos, sun veresi puhuu, Herra, armoa. Se puhuu siitä, että me saamme anteeksi syntimme, Jeesus, sun veressä, Jeesus. Kiitos siitä, että ollaan saatu kokoontua tänään yhteen tänne, Herra Jeesus Kristus, sun nimessä. Ja kiitos, sun Herra, veressä on voima, joka puhdistaa tänään kaikesta synnistä. Se on tärkein asia, Herra, että meillä on ikuinen elämä sinussa, Jeesus. Meillä on syntien anteeksi saaminen sinussa, ja näin meillä voi myös olla ikuinen elämä. Synneissä me mennään, Herra, kohti kadotusta, Herra Jeesus Kristus. Mutta kun me ollaan saatu puhdas sydän Jeesuksen veren kautta, Jeesus, synnit anteeksi, niin sun sana todistaa, me ollaan, Herra, matkalla taivaaseen. Ja Jeesus siunaa meitä jokaista, Herra Jeesus Kristus. Ja kiitos, Jeesus, saamme viipyä tässä rukouksessa, Herra Jeesus Kristus, nyt tässä yhdessä, Jeesus. Ja me rukoillaan eri asioiden puolesta, Herra Jeesus Kristus, tässä yhdessä, Jeesus. Herra. Kiitos siitä, Jeesus, saamme olla yhdessä koolla Jeesuksen nimessä. Me rukoillaan, Herra, tämän Ossin puolesta, Jeesus, Herra. Mauno kertoi, että Ossilla on joku tilanne nyt kanssa käynnissä, Jeesus. Niin me rukoillaan, Isä, pyydetään Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra, yhdessä Ossille parantavaa voimaa, Herra Jeesus Kristus. Hänen yllensä pyydetään Jeesuksen nimessä, Herra. Herra, me rukoillaan yhdessä, että kohtaa Jeesus, Herra, Ossia, paranna häntä, Jeesus. Kosketa, Herra, oikein henkesi kautta niin, että parantavan läsnäolo tulee, Herra Jeesus, hänen, Herra, ruumiinsa ylle, Jeesus. Tulee, Herra Jeesus, hänen, Herra, kehonsa ylle, Herra Jeesus, Jeesuksen nimessä. Herra, me siunataan Ossi veljeä yhdessä Jeesuksen nimessä veres. Kiitos, että siunaat Ossia, Jeesus, ja terveydellä, Jeesus, me rukoillaan, Herra, että Ossi saisi parantua, Jeesus, ja hän saisi, Jeesus, Herra, sinun tahdossa, Herra, tehdä vielä työtä monia vuosia, Jeesus. Herra, käyköön sinun hyvän tahtosi mukaan tässä asiassa. Isä, pyydetään sitä Jeesuksen nimessä veressä. Kiitos, saamme, Herra, kaikessa nöyrtyä, Herra, sinun tahtoisi, Herra, ja saamme tässäkin tänään antautua, Jeesus. Saamme jokainen oma sydämessä, Herra, antautua sinulle tässä hetkessä, Jeesus, niin että sanotaan, että Jeesus, minä antaudun sinulle, Jeesus. Ja Herra, toimi sinä minun kautta niin kuin tahdot, Herra Jeesus Kristus. Toimi, Herra, sinun pyhän henkesi kautta, Jeesus, minussa niin kuin tahdot, Herra Jeesus Kristus. Isä Jeesuksen nimessä veressä. Kiitos, Jeesus, että sun veressä voima vanhuskalta puhdistaa. Ja sun pyhä henki, Herra, auttaa meitä. Pyhä henki auttaa meitä heikkoudessa, kun me ei tiedetä, miten edes rukoilla. Niin, Herra, sun henki innoittaa meitä, miten rukoilla, Jeesus. Me todella rukoilla, Herra, innoita meitä tässä hetkessä, Jeesus. Ja innoita meitä alati meidän elämässä, Herra Jeesus Kristus. Opeta meitä, Herra, elämään rukouksessa. Opeta meitä rukoilemaan, Herra, sydämissämme. Herra, jatkuvasti, koko ajan, Jeesus. Me rukoillaan, Herra Jeesus Kristus, Herra, kristikansalle, Herra Jeesus Kristus, sinun lapsille, Jeesus, Herra, semmoista herätystä on, Jeesus, että me herättäisi rukoilemaan enemmän, Herra Jeesus Kristus. Koska, Herra, me tiedetään, Herra, sinun sanasta, Jeesus, Herra, että meillä on todella taistelu, Herra, ei liha ja verta vastaan, vaan pahoja henkiolentoja vastaan, taivaan avaruuksi, mistä tänäänkin saatiin kuulla, Herra, niin me rukoillaan, Herra, että me voitaisiin, Herra, saada paljon voittoja näkymättömässä maailmassa. Me rukoillaan, Herra, voitaisiin saada paljon voittoja, Herra, Herra, todella tuolla, Herra, hengen maailmassa, pahoja henkiolentoja vastaan tänäkin iltana, Herra, Isä Jeesuksen nimessä veressä. Kiitos, Herra, jos siitä, että sä kohtaat meitä, Jeesus. Sä vapautat meitä myös, Jeesus, veressäsi, Herra. Sä puhdist meitä veressä ja täytät meitä pyhällä hengellä, Jeesus. Kiitos, saamme, Herra, olla rukouksessa, Jeesus. Saamme viipyä sun läsnäolossa, Jeesus. Opeta meitä, Jeesus, Herra, rukoilemaan lakkaamatta. Opeta meitä, Herra, alituisesti hengessä, Herra, olemaan jopa silloin, kun me keskustelemme toisten ihmisten kanssa, Jeesus, niin silloinkin ole, Herra, herkkänä sun edes, Herra Jeesus, rukouksessa, Jeesus, ja pyhälle hengelle herkkä, Herra Jeesus. Mitä sä tahdot puhua, Herra, juuri tälle henkilölle, Herra Jeesus Kristus? Opeta meitä, Herra, alituisesti rukoilemaan.
alituisesti eli jatkuvasti joka hetki hengessä. Auta meitä rukoilemaan todella myös todella sun henkesi innoittamana hengessä ja totuudessa ja sen kaltaisia rukoilijoita isä etsii. Me pyydetään tätä Jeesuksen nimessä, veres Herra, anna anteeksi meidän synnit, kuoleta meidän lihaa, Herra Jeesus Kristus, hengellesi ja täytä meitä todella pyhällä hengellä joka päivä, voidaan elää hengen täyttämä elämää, hengen innoittama elämää, Jeesus. Herra, itsessämme me ollaan, Herra, voi sanoa, Herra, no me ollaan heikkoja, Jeesus, ja me ollaan, Herra, täysin turmeltuneita meidän lihassamme syntisiä ja ansaataan, Herra, kuolema ja toinenkin kuolema, joka on tulinen järvi, helvetti. Mutta Herra, kiitos Jeesus siitä, että sinä otit meidän paikkamme tuolla ristillä. Sinä kuolit meidän puolestamme ristillä, Jeesus. Sovitit meidän syntimme, Herra, pahoinen tekonehna tuolla ristillä, että me saatais anteeksi meidän synnit. Me saatais ikuinen elämä. Kiitos, että vuodet veresi, Jeesus, saatais, Herra, ikuinen elämä. Ja Herra, me rukoillaan nyt tässä hetkessä Jeesuksen nimessä, Herra, Ukrainan tilanteen puolesta yhdessä, Jeesus. Herra, me rukoillaan Ukrainan kansan puolesta, Herra, Jeesuksen Kristuksen nimessä, veres. Me rukoillaan, Herra, sun pyhä henkesi kohtaa siellä jokaista ukrainalaista, Herra Jeesus Kristus. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että yksimielessä rukouksessa on paljon voimaa. Voimme yhdessä annoa tätä Jumalan pojan Jeesuksen nimessä, veres. Herra, me rukoillaan henkeäsi vaikuttamaan niin Ukrainaa, Herra Jeesus Kristus, että siellä tulisi herätystä, Jeesus. Me rukoillaan, Herra, että Ukrainassa tulisi synnin tuntua niille ihmisille, Herra, sun henkesi vaikuttamaan niille ihmisille, Herra Jeesus, jotka elää katumattomalla sydämellä. Sydämellä, joka ei ole vielä katunut pahoja tekoja, ei ole saanut vielä anteeksi synteensä, Jeesus. Me rukoillaan, että jokainen, Herra Jeesus, voisi saada synnin tuntua, Herra Jeesus. Me rukoillaan, että jokainen ukrainalainen, myös venäläinen, Herra Jeesus Kristus, voisi pelastua Jeesuksessa, Isä Jeesuksen nimessä. Me rukoillaan, Herra, synnin tuntoa Ukrainaa. Me rukoillaan myös synnin tuntoa, Herra Jeesus, Suomeen, Herra Jeesus Kristus. Me rukoillaan synnin tuntoa Venäjälle, Herra Jeesus Kristus. Erityisesti näiden kolmen maa puolesta saamme nyt, Herra, käydä esirukouksessa taistoa Isä Jeesuksen nimessä, veres. Me saamme siunata, Herra Jeesus Kristus, ja me perimme itsekin siunausta, Herra Jeesus, tässä hetkessä silloin Jeesuksen nimessä, veres. Niin kuin sana sanoo, siunatkaa, että siunauksen perisit. Kiitos siitä, että saamme, Herra, siunata, ja me emme, Herra, kiroa, Herra, ketään. Autat me ei kirota ketään, Herra, koskaan, Jeesus. Autat, että se lihan lähde olisi, Herra, tukittu meissä ja kuolleena meissä. Jeesuksen nimessä, veres, siunaa Jeesus ja vaikuta, Herra, parannusta, vaikuta mielenmuutosta, Herra Jeesus, jokaisessa ukrainalaisessa, Jeesus, vaikuta parannus venäläisessä, Herra Jeesus, vaikuta parannusta suomalaisessa, Herra Jeesus Kristus. Me rukoillaan jokaiselle pelastus, Jeesus, sinussa, Jeesus. Kiitos, me saamme esirukoilla, ja me uskomme siihen, ja me, Herra, tiedämme sen, Herra, sun sanasta, ja me, Herra, olemme varmoja siitä, että meidän rukoukset kuullaan Jeesuksen Kristuksen nimessä, veres. Herra, kun me rukoillaan uskon rukouksia ja kun me rukoillaan Jumalan tahdon mukaan, me rukoilemme hengessä ja totuudessa Jeesuksen nimessä, veres. Herra, kiitos siitä, että sun läsnäolo vaikuttaa myös täällä tänään meidän keskellä, Jeesus. Kiitos, Jeesus, sun parantava läsnäolo voimaan täällä nyt, Jeesus. Herra, mä oikein koen nyt, Herra, oikein parantava voima, Jeesus, myös vaikuttaa täällä, Jeesus. Sun henkesi, Herra, valta, Herra, valtakunta ja voimaan täällä, Jeesus. Läsnäolo, Jeesus, täällä parantamassa, Jeesus, meitä. Herra, vapauta meidän mielen alueelle, Jeesus, lukkoja Jeesuksen nimessä, veres. Murtukoon kirouksia Jeesuksen nimessä, veres. Me rukoillaan, Jeesus, vapauta, Herra, meidät. Me rukoillaan, Jeesus, vapauta minut, Jeesus. Puhdista mut, Jeesus, verelläsi, Jeesus, kaikesta synnistä, Jeesus, ja kaikesta pimeydestä, Jeesus. Kiitos, että saa sana toteutua, että jos me tunnustamme syntimme Jumala uskon ja vanhuskas, hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Silloin sun poikasi Jeesuksen veri puhdistaa meidät, Isä, kaikesta synnistä. Ja Herra, puhdista meitä niin, että me vapaudutaan myös. Paranna meitä, Herra, eheytä meitä, Jeesus, Jeesuksen nimessä, veres. Saamme tänään irti sanoutua kaikesta, Herra, haureudesta, Jeesus, Jeesuksen nimessä, veres. Saamme tänään irti sanoutua, Herra Jeesus Kristus, kaikesta riitaisuudesta, Jeesuksen nimessä, veressä. Kiitos, sun henkesi on täällä, sun veresi voima puhdistamassa, sun henkesi voima meitä vapauttamassa, Jeesus, ja parantamassa meitä, Jeesus, Jeesuksen nimessä, veres, Isä. Me sanoudumme irti, Herra, kaikesta anteeksi antamattomuudesta, vihasta, kaunasta, kaikesta todella katkeruudesta toisia ihmisiä kohtaan, Herra. Me pyydetään anteeksi semmoista, Jeesus. Herra Jeesus, me voimme parantua vapautani siteistä Jeesuksen nimessä, veres. Kiitos, me voimme uskossa vastaanottaa, Herra, sinulta rukouksen kautta ja uskon kautta, Jeesus, Jeesuksen nimessä, veres. Rukoillaan, Herra, että innoitat myös minua, Herra Jeesus Kristus. Innoita, Herra, minua tässä hetkessä, kun muutuisi jakaa myös sun sanaa, Herra Jeesus, tässä rukouksesta, Jeesus, jonka annoit mulle sydämelle, että puhua tänään rukouksesta, Jeesus. Herra, innoita minua kaikessa, Jeesus. Kiitos, että innoittanut tässä rukouksen aikana, Jeesus. Ja sä innoitat meitä, Herra, joka hetki hengessä, kun me pysytään rukouksessa kestävänä, Jeesus.
Auta meitä, Jeesus, palvelemaan toisiamme, Herra, sinun tulessa, Jeesus. Anna rauhaa meille kaikille, voimaa, Pyhän Hengen läsnäoloa, iloa. Mä pyydän Jeesuksen nimessä veressä parantavaa voimaa meidän mielen alueelle, Herra Jeesus Kristus. Meidän sielun alueelle, Herra Jeesus Kristus. Meidän tunnelukkuihin vapautumisia, Isä, pyydetään Jeesuksen nimessä veressä. Me vapaudutaan tänään, kun me uskon kautta vastaanotetaan lahjaksi se, mistä me ollaan perillisiä, mistä Jumala lupauksen meille antanut Jeesuksen nimessä veressä. Ja Herra, mä rukoilen sitä vielä, Herra, meille, että anna meille uskoa lisää, sillä nämä tulee uskossa vastaanottaa. Uskon kautta vastaanottaa se, mitä me anomme. Sillä sun sana sanoo myös, joka epäilee, älköön luulko Herralta mitään saavansa. Mutta kiitos, Herra, siitä, että me saamme uskoa, uskossa anoa, ja me saamme sen, mitä me anomme Jumalalta hänen tahtonsa mukaisesti. Isä, pyydetään sitä Jeesuksen nimessä veressä, vahvista meidän uskoa. Anna meille vahvaa uskoa, Jumalan sanan mukaista uskoa, Herra Jeesus Kristus. Ja me rukoillaan, Herra, auta meitä ole varmoja siitä myös, mikä on Jumalan tahto. Auta meitä tutkimaan Herran sanasta, Raamatusta, että mikä on Jumalan tahto, mikä on hänen mielensä mukaista, mikä on täydellistä. Että me voitaisiin tietää, Herra, se, että mikä on sinun mielenmukainen rukous, niin että me voidaan uskossa sitä anoa. Herra, jos me epäillään, Herra, sinun sanasi, sun lupauksesi, Herra Jeesus Kristus, ja meidän omia rukouksia, niin Herra, me ei voida vastata sinulta, jos me ei uskota, Herra Jeesus Kristus. Eli me rukoillaan, Herra, anna meille, Herra, sinun henkesi, sun sanasi vaikuttamaan, usko meille, Herra Jeesus Kristus. Anna meidän uskoa, niin kuin sinä sanot. Ja kiitos, Herra, sun sana opettaa, että silloin meidän sisimmästä myös virtaa elävätten virrat, kun me uskotaan Jeesus sinun, niin kuin Raamattu sanoo. Jeesuksen nimessä veressä. Herra, anna meille uskoa, mikä on sun tahdon mukaista. Jeesuksen nimessä veressä, Herra, me rukoillaan. Ja Herra, vielä sitä mä anon tässä, kun mä näen nyt korvat, Jeesus. Mä rukoilen, Herra, avaa meidän hengen korvia, Herra Jeesus Kristus. Avaa profetaalisesti tänne juuri nyt. Me, Herra, uskalletaan sitäkin anoa, Herra Jeesus Kristus. Me voidaan, Herra, sitäkin anoa, Isä, Jeesuksen nimessä veressä. Anna meille kuulevat korvat. Herra, avaa meille jumalainen kuuleminen. Me tiedämme, se on Jumalan tahto, että me kuullaan Jumalan ääntä. Se on Jumalan tahto, että me voidaan tehdä Jumalan tahto. Se on Jumalan tahto, että voidaan kuulla sun ääni ja vaeltaa pyhässä hengessä. Sen tähden me uskalluksella anomme tätäkin Jeesuksen nimessä veressä. Avaa meidän hengen korvat. Avaa, Herra, meidän hengen silmät. Herra, avaa profetaalisuus Jeesuksen nimessä veressä. Herra, kun me tiedämme, että tämä on Jumalan tahto, Jumalan tahdonmukainen pyyntö, me tiedämme, voimme, Herra, uskossa sitä silloin anoa ja myös vastaanottaa sen Jeesuksen nimessä veressä. Avaa, Herra, meille profetaalista päivittäin. Herra, auta meitä tuolle profetaalista kansaa. Kaikki Jumalan lapset, Herra Jeesus Kristus, että me voidaan kuulla sun ääni, hyvän paimenen ääni, ja elää, Herra, hengessä, hengessä vaeltaen tätä elämää. Jeesuksen nimessä veressä me rukoillaan, Herra Jeesus. Herra, innoita meitä todella, kohtaa meitä tässä hetkessä, Jeesus. Kiitos veresi voimasta, Jeesus. Jos täällä sitten, Herra Jeesus, kuuntelee, jos täällä kuulee joku semmoinen, joka on uskosta osaton, joka ei tunne Jeesus sinua vielä pelastana Herrana, niin kiitos Jeesus, että tämäkin henkilö voi tänään, Herra, halutessaan, jos hän voi vastaanottaa Jeesus sinut pelastajansa, voi vastaanottaa Jeesus sinut Herranansa elämäänsä, sanoen Jeesus Kristus vaikka tähän tyyliin, että Jeesus, tule Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, kaikki valtias, tule Jeesus Herra minun elämääni, tule Jeesus Herra minun elämääni, tule mun pelastajakseni Jeesus Kristus, Herra. Tule mun Herrakseni, mun Jumalakseni, Herra Jeesus Kristus. Opeta minua seuraamaan sinua sanasi kautta, Pyhän Henkesi kautta, Herra Jeesus Kristus. Opeta meille iankaikkisen elämän tien. Me rukoillaan, Herra, että meillä kaikilla voisi olla puhdas sydän, kun me lähdetään täältä tänään. Ja kun tämä, Herra, tilaus loppuu, meillä olisi puhdas sydän Jeesuksen verellä pesty. Me ollaan matkalla ikuiseen elämään. Isä, se on tärkeintä. Me pyydetään sitä Isä Jeesuksen nimessä veressä. Auta, että sielu ei pelastu, Jeesus. Ja kiitos, saamme esirukoilla, saamme rukoilla ihmisten puolesta, että me saamme nähdä voittoja. Että Pyhä Henki vaikuttaa niiden ihmistenkin elämässä, niiden sydämissä, niiden mielissä ja niiden tunteissa, joiden puolesta me rukoillaan. Vaikka olisi toisella puolella maailmaa, me voimme esirukoilla heidän puolestaan ja siunata heitä Jeesuksen nimessä veressä. Herra, herätä meitä rukoilemaan. Herätä Kristi kansa Jeesuksen nimessä veressä. Halleluja. Aamen. Sedelende karala maissia. Voin pyhänkin sanoa, että älä lopeta vielä rukousta. Vielä rukoillaan. Sedelende karala maissia. Halleluja. Kiitos, Herra, jos saamme vielä olla sun läsnäolossa, Jeesus. Kiitos, Herra, sanot aiheeksi rukous, Herra Jeesus Kristus. Ja Herra, sä ohjaat meitä, Jeesus. Me rakastamme sua, Jeesus. Sä kuolit meidän puolesta ristillä, Jeesus. Innoita meitä, Herra, henkesi kautta, Jeesus, niin, että me voitaisiin tehdä sinun tahtoa tänään. Voitaisiin tehdä sinun tahtoa joka päivä meidän elämässä, Jeesus. Opeta meille niitä ihan perusasioita, ikään kuin niitä aakkosia, Herra Jeesus Kristus, usko elämässä, Jeesus. Että rukouselämä täytyisi olla kunnossa.
että meidän tulisi rukoilla lakkaamatta, niin kuin sana kehoo, että meidän tulisi rukoilla alituisesti joka hetki hengessä. Ja auta Jeesus siitä, että me voitaisiin myös kiittää joka tilassa, sillä sekin on Jumalan tahto meihin nähden Kristuksessa Jeesuksessa, että me kiitetään joka tilassa, me tuolla rukoilla lakkaamat ja me voitaisiin iloita aina. Opeta meitä Jeesus elämään tätä käytännössä. Me ei olla vaan Herra, sanan kuulijoita, vaan myös sanan tekijöitä, Herra Jeesus Kristus. Auta meitä, näet Herra meidän vajavaisuutemme, näet Herra Jeesus Kristus meidän syntisyytemme, meidän lihamme Jeesus, meidän vanhan luontomme Jeesus. Kiitos Jeesus siitä, että voimme hengen avulla kuolettaa sitä elää pyhää elämää. Voimme elää hengen avulla niin, että me ei Herra langita syntiä. Voimme elää hengen avulla niin, että me ei eletä sinun tahdon vastaisesti Jeesus. Ja kiitos siitä, että vaikka me langetaan Herra Jeesus, jos me langetaan Herra Jeesus, kun me langetaan Herra Jeesus, sä annat meidän synnit anteeksi, jos me tunnustamme syntimme sulle Jeesus, niin kuin sanasi lupaa ja sanoo. Jeesus, auta meitä elää sun läsnäolossa Jeesus. Auta meitä rukoille tässäkin hetkessä Herra Jeesus, koko ajan. Jeesus, opeta meille semmoista Herra, kulttuuri, Herra Jeesus, Jumalavalta kulttuuri, että me eletään rukouksessa alituisesti jatkuvasti ja vie meiltä turhia ajatuksia pois, Herra Jeesus. Vie semmoisia, Herra, ylimääräisiä ajatuksia pois, koska vie meidän huomiota pois Jeesuksesta. Vie turhia keskusteluja pois, Herra Jeesus. Auta Jeesus, että me voitaisiin enemmän, Herra, elää semmoista elämää, jolla on arvoa. Tarkoitan iankaikkista arvoa, Jeesus. Että me voidaan enemmän elää hengen innoittamaa elämää. Auta meitä, Jeesus, keskittyä sinuun, Jeesus. Katso sinun, Jeesus, elää pyhän henkesi innoittama elämä, Jeesus. Jeesuksen nimessä versi. Herra, minä turvaan sinun. Herra, me halutaan turvata sinun, toivon mukaan jokainen koko sydämestämme, Jeesus. Ja auta meitä, Herra, turvaa sinun niin, että sun henki saa innoittaa meidän elämää, Jeesus. Herra, me halutaan, että me ei enää itse elätä, vaan sinä elät meissä, Jeesus. Auta meitä elää tätä käytännössä, tätä Kristuselämää, Jeesus. Auta Jeesus, koko kristikansa, Jeesus, elämään rukouksessa. Jeesuksen nimessä versi, Herra, me rukoilemme. Halleluja. Aamen. Aamen, aamen. Joo, rukouksesta muutamia sanoja. Mahtava viipyä rukouksessa. Se on niin mahtavaa. Eikö se ole? Silloin kun me ollaan rukouksessa, Jumalan läsnäolo vaikuttaa, pyhä henki vaikuttaa. Ja meissä tulee onnellisia ihmisiä. Koska pyhä henki vaikuttaa meissä rakkautta. Eli sitä, että me etsitään toisten etua. Me halutaan, koska rakkaus etsii omaa etua, se on toisen parasta. Jumala vaikuttaa myös rakkautta, joka haluaa tehdä toisille hyvää, auttaa toista ihmistä, etsiä toisen etua. Ja miten mä voin palvella auttaa tätä ihmistä? Ja siihen Jumala haluaa meitä henkensä kautta innoittaa. Että hän antaa meille viisautta myös. Henkensä kautta hän antaa meille rakkautta. Hän vaikuttaa meissä iloa, iloisuutta, onnellisuutta. Hän vaikuttaa meissä rauhaa. Hän vaikuttaa meissä semmoista ystävällisyyttä ja hyvyyttä. Ja sitä, mikä on Jumalan tahto. Mutta hän vaikuttaa meissä myös todella, sitä rauhan lisäksi sitä, että meillä on myös voima elää niin, että kaikki rauhattomuuden vallat ja vihollisen vallat ja voimat väistyy meidän elämästä Jeesuksen nimessä veressä. Kun me uskossa vastustaa niitä uskossa lujina, me rukoillaan. Ja hän todella vaikuttaa sitä viisautta. Hän haluaa vaikuttaa meissä profetaalisuutta. Me kuullaan hänen äänensä. Että me voidaan elää hänen hengen innoittamaan elämää. Ystävät, ei olla niin ylpeitä, että me turvataan omaa viisautta ja omaa ymmärrykseen. Ei olla semmoisia ihmisiä, jotka niinku luottaa omaa itsensä. Vaan ollaan semmoisia ihmisiä, jotka turvaa Herraan. Me turvataan Herraan, niin me rukoillaan. Se, että me turvataan Herraan, niin me turvataan hänen verensä syntien anteeksi saamiseen. Että me ei päästä taivaaseen ilman Jeesusta. Me ei voida millään päästä taivaaseen ilman Jeesusta, koska mitään epäpyhää, mitään epäpuhdasta ei pääse taivaaseen. Vain puhdas sydäminen ihminen pääsee ikuiseen elämään. Pääsee porteista sisälle, niin kuin Raamattu opettaa. Eli meillä täytyy olla turvaaminen Jeesukseen. Ja sitä rukous on, turvamista häneen. Ja sitten kun me rukoillaan, meidän pitäisi rukoilla uskossa. Meidän ei pitäisi epäillä, koska se on, silloin Raamattu sanoi, että älkää luulko heiltä mitään saavansa. Eli meidän on tärkeää selvittää täältä Raamatusta, Jumalan sanasta, mikä on Jumalan tahto. Ja jos me ei todella tunneta Jumalan tahtoa, me ei tiedetä, onko Jumalan tahto esimerkiksi tehdä tyhjäksi perkeleen teot. Me ei tiedetä, onko Jumalan tahto vapauttaa ihminen jostain syntikahleista. Ja jos me ei tiedetä sitä, onko Jumalan tahto antaa meille voima elää puhdasta pyhää elämää, niin miten me voidaan sitä uskossa rukoilla? Miten me voidaan anoa mitään ylipäätänsä uskoen se, että me saadaan se, jos me ei tiedetä, jos me ei uskossa tiedetä, että se on Jumalan tahto? Eli meidän pitäisi saada niin kuin selvyys siitä, että mikä on Jumalan tahto. Ja kun me tiedetään, että Jumalan tahto on antaa minulle viisautta, niin kuin Raamattu opettaa. Jos joltakin teiltä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, joka antaa kaikille
alttiisti soimaan, että niin se hänelle annetaan. Mutta sitten sanotaan, että annako uskossa, lainkaan epäilemättä, joka epäilee, kun merenaallon kaltainen. Ja tuuli ajaa ja heittelee, niin edespäin. Ja sitten sanotaan, että älkö luulko silloin, että saa vaan herätä mitään, joka epäilee. Eli meidän tulisi todella uskoa myös se, että Jumala haluaa vaikuttaa meissä profetaalisesti. Hän haluaa vaikuttaa meissä, että hän antaa meille viisautta. Hän haluaa antaa meille voimaa. Hän haluaa antaa meille pyhän hengen voiman myös parantaa sairaita. Hän haluaa henkensä kautta vaikuttaa sitä, että sairaita parantuu. Hän haluaa vaikuttaa sitä, että vangittaja vapautuu. Hän haluaa tehdä tyhjäksi perkeleen tekoja. Se on Jumalan tahto. Sitä samaa, mitä Jeesus teki maan päällä ollessaan, niin sitä hän tekee tänäkin päivänä. Ja meidän olisi tärkeää haluta sitä samaa sydämen asenteella. Mä haluan samaa ja sen takia mä tavoittelen sitä samaa, sen takia mä rukoilen sitä. Sen takia mä annon sitä, mä uskossa pyydän sitä Jeesuksen nimessä, koska Jeesuksen nimessä, Jeesuksen kautta voimme lähestyä Jumalaa. Ja Jeesuksen nimessä veressä saamme synnit anteeksi, voimme elää hänen yhteydessä. Voimme elää niin, että Jumalan henki innoittaa meitä. Me saamme Jumalan tänne rukousvastaus, mitä me pyydetään hänen tahdon mukaan. Eli tärkeä on siis saada selville, mikä on Jumalan tahto silloin, kun me pyydetään, jotta me voitaisiin rukoilla uskossa. Jos me ei tiedetä, että onko Jumalan tahto antaa meille viisautta, niin silloinhan me ei voida oikein anoa uskossa sitä. Ja jos me ei tiedetä, että Jumalan tahto antaa mulle voima vapautua esimerkiksi tupakkariippuvuudesta tai alkoholiriippuvuudesta tai missä tahansa riippuvuudesta tai jostain tunne, että Herran tahto on parantaa mun tunnelukoista, rikkinäys, mikä mun sisällä on. Hän tahto vapauttaa, mutta jos me ei tiedetä, että se on Jumalan tahto, niin meidän on hyvin vaikea rukoilla sitä uskossa niin, että me saadaan myös se. Eli meidän on hyvin tärkeä rukoilla ja myös, ei pelkästään rukoilla, vaan myös uskoa se, että me saadaan, koska sitten me saadaan. Kun me Jeesus itse sanoi, se ei ole menestysteologia, vaan Jeesus itse sanoi, että uskokaa se saaneenne, niin se on teille tuleva. Eli meidän tietysti uskoa se, mitä me anotaan, niin sitten me saadaan se. Joku saattaa sanoa, no niin, vähän naurettavaa, jotkut sanoo, että se on menestysteologiaa. Mutta sehän on Jeesuksen sana, se on Jeesuksen opetusta. Ja kyllä meidän pitää erottaa, koska menestysteologia on myös uskon sana oppiaan. Ja sen takia onkin tärkeää, että me ei yritetä ohjata ja johdata pyhähenkeä, vaan että pyhähenki ohjaa meitä. Ja se pointti on se, että me ei anota niin kuin mitä tahansa me anotaan, vaan me anotaan uskossa ja me anotaan ja Jumalan tahdon mukaan ja hengessä, niin silloin me saamme sen. Ei me saada mitä tahansa me halutaan lihassamme, vaan silloin kun Jumalan tahdon mukaan pyydetään hengessä uskossa, silloin me saamme sen. Silloin Jumalan sana lupaa meille sen asian. Se ei välttämättä tule kuitenkaan rukoukseen, ei välttämättä tule heti ne vastaukset. Erilaisia rukousaiheita on tärkeä ymmärtää, että kaikki vastaukset ei tule heti tässä hetkessä. Se olisi aika moista, jos tulisi kaikki vastaukset heti, niin sitten me nähtäisiin heti, että olisimme rukoutuneet uskossa, epäiltiinkö me ollenkaan. Mutta pyhänkin voi meille myös antaa rauhan, kun me rukoillaan. Pyhänkin voi antaa meille myös varmuuden siitä, että nyt on rukousvastaus tulossa. Ja pyhänkin voi todella innoittaa, niin kuin Mauno tuossa puhui kanssa todistelijoista, pyhänkin voi innoittaa meitä rukouksia, niin että me saadaan todella jotain kuvia meidän silmien eteen tai jotain näkyä tai ajatuksia, että minkä puolesta me rukoillaan. Ja se on todella Herran tahto, että me voitaisiin rukoilla hengessä ja totuudessa. Me rukoillaan niin, että henki innoittaa meitä. Monesti, kun itsekin rukoilee, niin tulee eri maita, kansoja mieleen jonkin puolesta rukoilla. Ja tulee ihmisiä sitten mieleen jonkin puolesta rukoilla. Ja sitten voi henki alkaa innoittaa, että mitä rukoilla heille. Ja sitten on tärkeää, että me saadaan se voitto siellä hengen maailmassa, näkymättömässä maailmassa, uskorukouksen kautta Jeesuksen nimessä. Että me saadaan todella se voitto ja läpimurto siellä näkymättömässä maailmassa. Koska todella tärkeää on, että me saadaan voittoa siellä näkymättömässä maailmassa. Se, mitä me ei nähdä. Ja se tapahtuu sen takia uskon kautta ja rukousten kautta. Ja sen tähden on tärkeää ymmärtää, miten tärkeä oikeasti rukous on. Jos me uskotaan, että Jumala kuulee rukouksia, ja jos me uskotaan siihen, että Jumala vastaa myös meidän rukouksiin, kun pyydetään hänen tahdon mukaan ja uskoen, niin silloin me, että me saamme sen, niin silloin mä uskon, että se motivoisi meitä, jos me uskotaan näin, niin se motivoi meitä rukoilemaan hyvin paljon. Et pidetään se usko Jumalaan, ja se mä uskon, että, mitähän mä sanoisin, jos me uskottaisiin oikeasti, miten tärkeä tämä rukous on, ja mitä voidaan saada Herralta ihan rukousten avulla, ihan toisten ihmisten elämää, jotka elää vaikka toisella puolella maapalloa ja ihan kansojen kohdalla, niin
Mä uskon, että me rukoiltaisiin paljon enemmän, varsinkin me, jotka ollaan vilpittömiä Herran seuraajia. No jos me uskotaan, niin silloin meidän tulisi todella niin kuin rukoilla enemmän. Ja muokin Herra on vienyt nyt siihen vielä enemmän ja näin, että on ohjannut henkensä kautta niin, että rukoilen tosi paljon. Mä rukoilen todella paljon päivittäin. Ja totta kai Raamattu kehottaa just rukoilemaan alituisesti hengessä, eli joka hetki hengessä. Eli pyrkii silloinkin, kun keskustelee ihmistä, olla rukouksessa. Ja välillä tulee niitä vaikeita tilanteita, että tulee kaikenlaista vihollisen painostusta, vastustusta, varsinkin silloin, kun on esirukoillut jonkun semmoisen asian puolesta, missä on vihollisilla oikein paljon niin kuin näppinsä pelissä, niin silloin voi kokea voimakasta henkivaltojen painostusta. Kyllä sen jälkeen, sen rukouksen aikana myös. Mutta tärkeys saada niin kuin voittoasti niitä rukouksia menemään niin, että me saadaan se, koetaan voimaa, me kokea hengessä, että me saadaan rauha, että nyt tuli voitto tässä asiassa. Ja sitten voidaan saada myös näkyvyksi niitä rukousvastauksia, kun ne tapahtuu eikä siellä näkymättömässä maailmassa. Pahoja henkiä vastaan meillä on se taistelu, ja sen takia on tärkeää ymmärtää tämä, että kun me taistellaan rukouksissa, niin me rukoillaan niin, että tärkeää on niin rukoilla sillä tavalla, että ne henkivallat väistyy, että ihmiset saa sen avun, koska on paljon esteitä. Meidän vihollinenhan yrittää, Jumala haluaa auttaa meitä, sielun vihollinen taas yrittää estää meitä ymmärtämästä Jumalan sanaa, yrittää estää ihmisiä kuulemasta Jumalan ääntä, yrittää estää ihmisiä täyttymästä Jumalan läsnäolla pyhällä hengellä, hänen rauhallaan. Vihollinen yrittää estää ja hän on hyvin aktiivinen tässä. Aistitko sen, tunneksä sen, kun vihollinen vaikuttaa ja yrittää monella tavalla, vaikuttaa tuolla ihmisissä, ihmisten kautta ja vaikuttaa monella tavalla, voi televisiossa, radio-ohjelmissa, vaikuttaa monella tavalla, vaikuttaa vihollisen vallan voimat. Se on tärkeää, että me voitaisiin niinku olla hereillä ja rukoilla lakkaamatta, koska vihollinen ei ole semmoinen, joka on laiska. Ja meidänkään ei tulisi olla laiskoja, vaan meidän tulisi oikeasti rukoilla paljon. Meidän ei tulisi olla hengellisesti laiskoja, vaan rukoilla paljon, elää pyhän hengen täyttämään elämää. Ja joo, Herra johtako meitä tuolla rukouksessa ja kaikessa. Herra, anna viisautta, mitä puhuin nyt. Herra, anna Herra innoituksesi. Ja on tämmöinen aihe, että on tärkeä rukoilla niin kuin semmoiseen niin kuin herätykseen asti. Että tulee se niin kuin läpimurto, se voitto. Kun me rukoillaan esimerkiksi ihmisten puolesta, voidaan kokea, että nyt me saatiin sen rauha. Ja sitten voi olla, että vihollinen uudestaankin vaikuttaa uudestaan, niin pitää rukoilla uudestaan niin kuin sen saman henkilön puolesta samaa asiaa. Ja itsensä puolesta myös samoja asioita pyytää. Koska tulee aina vihollinen vaikuttaa ja myös Jumala vaikuttaa henkensä kautta, mutta hän vaikuttaa tuolla meidän esirukousten kautta. Ja sen tähden Jumala haluaa, että me rukoiltaisiin hyvin paljon. Ja Herra on vienyt myös mua hyvin paljon rukoilemaan ja organisoimaan tämmöisiä esirukouskokouksia. Normaalisti on illassa, se normaali ilta on, niin kuin voin sanoa, että normaali ilta on, että on noin 3 rukouskokousta joka ilta. Maanantai-sunnuntai. Tänään on vähän poikkeus. Mä koin, kun Mauno soitti ja rukoili asiaa, että pitäisikö mun tulla mieluummin tänne vai olla niissä 3 rukouskokouksessa, joka on puhelimen välityksellä sitten Messenger-sovelluksen kautta, niin mä koin, että on parempi tulla tänään tänne. Ja silloin mä teen niin, että pitää tehdä mitä henki sanoo. Ja totella, muuten meillä on normaalisti joka iltaa rukouskoksia. Ja on hyvin tärkeää, että sullakin on kavereita, joiden kanssa rukoilla. Koska rukoustaistelussa on hyvin vahva voima ja apu se, että me ollaan yksimielisiä, kun me rukoillaan. Ihan oikeasti, koska yksi ajaa 10 000. Jos on 2 Kristuksen sotilasta, niin me ollaan voimakkaampia myös esirukouksessa niitä vihollisen valtavoimia vastaan pyhässä hengessä, sitä pahojen henkiä vastaan, kun me rukoillaan asian puolesta. Me ollaan paljon voimakkaampi 2 kuin 1. Ja sama jos meitä on 3, jos meitä on 4. Se huomaa, kun meillä on monesti rukouskokouksia, kun tulee 3 paikalta, 4 paikalta, huomaa oikein aistisi, että voimaa tulee lisää. Tulee enemmän uskoa ja voimaa niin kuin rukoilla. Ja sitten kun joku lähtee pois siitä puhelusta esimerkiksi, tai sitten huomaa, että riippuu myös hyvin paljon ihmisestä. Joissakin ihmisissä vaikuttaa voimakkaammin pyhän hengen läsnäolo. Jotkut on uskon henkisyydessä voimakkaammin. Uskon henki, pyhän henki on heidän päällään voimakkaammin. Niin se vaikuttaa eri tavalla. Mutta jos joku lähtee esimerkiksi pois semmoinen vahva rukoilu, mä koen, kuinka lähtee semmoisen voimaa pois. Silloin joskus voi olla viisaampi näissä rukouskokouksissa, kun me rukoillaan ja taistellaan eri asioiden puolesta. Ja meitä on kaikki kutsuttu rukoilemaan esirukoilemaan eri asioiden puolesta. Niin joskus voi olla viisaampi, että ei niin paljon mennä hyökkäysasemiin, vaan joskus on parempi niin kuin, ottaa niin kuin tämmöistä, että
vahvistetaan joukkoja, että rukoillaan toistemme puolesta vaikka. Ja siunataan toisiamme. Aina ei ole järkevintä alkaa rukoilemaan jotain tiettyä asiaa, koska joskus voi olla hyvin voimakkaita vihollisen painostuksen hyökkäys, jos me rukoillaan tietyn asian puolesta. Me ollaan esimerkiksi rukoiltu paljon Kiinan ja Japanin puolesta, koska pyhänkin antanut niitä aiheita. Ollaan hyvin paljon rukoiltu yhden rukousryhmän kanssa, erityisesti sitä Kiinan ja Japanin puolesta herätystä ja näitä, niin odotan hetkiä. Niin, on kokenut kyllä voimakkaita hyökkäyksiä myös sitten sen jälkeen ja myös sen rukoushetken aikana. Eli tärkeä on, että me rukoillaan paljon, me rukoillaan lakkaamatta, me rukoillaan joka hetki alituisesti hengessä, mutta sitten myös on tärkeää, että me ja nimenomaan hengessä rukoiltaisiin, että me voitaisiin löytää se Jumalan hengen innoitus meidän elämään. Me täytetään pyhällä hengellä, kiittämällä Jeesusta, ylistämällä häntä, paloomalla häntä, olemalla kiitoksessa rukouksessa, ylistyksessä ja sana äärellä, niin me voimme kokea, ja uskovia yhteydessä, me voimme kokea, että Jumalan henki täyttää, Jumalan läsnäolo täyttää. Ja on mahtava elää se Jumalan läsnäolossa. Ja silloin, kun Jumala läsnäolo täyttää meitä, niin silloin Jumalan henki alkaa myös innoittaa meitä, antaa meille profetallisia ajatuksia, alkaa innoittaa meidän ajatuksia, meidän mieltä, että myös, ja antaa meidän rukousaita, että mitä rukoilla. Ja silloin on tärkeää niin kuin totella Herraa. Kun me rukoillaan hengessä totuudessa, me tiedetään silloin, että kun Jumala on tätä rukousaa, me tiedetään, että se on Jumalan tahto, sitten vaan Jeesuksen nimessä me rukoillaan ja murtuu ne vastustukset, murtuu ne vihollisen vallat ja voimat, niistä niiden rukousvastauksen esteet murtuu. Vihollinen yrittää estää monesti niitä esteitä. Ja se on tärkeää, että me voitaisiin sitten saada uskossa se, tai se usko Jumalalta, että me voidaan vastata Jumalalta se, mitä hän haluaa antaa. Tässä on kyse niin kuin koko ajan hengellistä taistelusta, hengellistä sodasta. Ja se on näkymätöntä. Me ei nähdä sitä niin kuin fyysisin silmin, mutta me nähdään se hengen silmin. Voidaan nähdä ja voidaan aistia se ja voidaan kuulla se. Ja tämä on sen takia hyvin tärkeää, että me ollaan rukoilevaa kansaa. Koska tämä on todellisuutta, että vihollinen hyökkää. Ja todellisuutta myös, että Jumala antaa meille koko ajan hänen apuansa pyhässä hengessä. Me vaan pyydetään häneltä. Ja kun me uskossa vastaanotetaan. Siis Jeesuksen tahto on aina auttaa sinua. Aamen. Jumalan tahto on aina auttaa ihmistä, koska Jumala tahto auttaa, koska Jumala rakastaa ihmistä. Just niin kuin velikin puhui alussa, että Jumala antaa anteeksi todella. Koska Jumala on rakkaus. Raamattu opettaa Jumalan valkeus. Hänessä ei ole minkäänlaista pimeyttä. Eli Jumala on hyvyys. Hän on valkeus, hän on rakkaus. Hän on hyvyys, hänessä ei ole mitään pahuutta. Hän on täydellinen valkoisuus, hän ei ole mitään pimeyttä. Hän on rakkaus. Ja rakkaus todella etsii toisen etua. Jeesus etsii sinun etuasi tänään. Ja Jeesus etsii jokaisen ihmisen etua. Jumala tahtoo auttaa ihmistä. Jumala haluaa antaa anteeksi ihmiselle. Siis Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset maailmassa pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Jumalan tahto, ettei yksikään ihminen joutuisi kadotukseen, vaan kaikki ihmiset tulisi parannukseen. Koska parannus koituu meille pelastukseksi. Parannus, se että ihminen sydämen parannus, eli se sydämessä hän katuu niitä syntejä, mitä hän on tehnyt, pahantekoa, väärtä, riitaisuutta, vihaamista, anteeksi antamattomuutta, valehtelemista, mitä tahansa, haureutta, juoppoutta, kaikkea itsekyyttä, ahneutta, niin Jeesus kuoli sen tähän ristillä, kaiken epäjumalan palveluksen tähden, sen, että joku asia on tärkeämpi meidän elämässä kuin Jumala. Jos joku on tärkeämpi kuin Jumala meidän elämässä, silloin se on meille epäjumala. Ja epäjumalan palvelijatkaan ei peri Jumalan valtakuntaa, eikä muutenkaan niin kuin synnin vääryyden harjoittajat, tekijät, ei peri Jumalan valtakuntaa. Vaan se tosiaan täytyy olla saanut synnit anteeksi Jeesuksen veressä, että pääsee taivaaseen. Eli armosta me pelastumme uskon kautta, Jeesuksen veren kautta. Ja sen takia on tärkeää, että me valvotaan jatkuvasti meidän tilaa, että meillä olisi aina alati se niin kuin sydän, joka on puhdas, Jeesuksen veressä pesty, että me ei eletä synnissä tietoisesti. Nämä on ihan tämän tärkeimpiä asioita pelastukseen liittyen. Ja silloin kun me totellaan Jumalaa, me eletään kuuliaisena ja Jumalan henki meidän yllä, meillä on paljon hengellistä voimaa. Ja silloin meidän rukouksessakin enemmän voimaa. Jos me sitten ollaan täynnä semmoista epäilystä, epäuskoa, niin ei siinä rukouksessa paljon voimaa. Se ei murra niitä vihollisen linnoituksia, jotka estää esirukouksen niin kuin vastauksen tulemista. Eli meidän on tärkeää saada täyttyä Jumalan hengellä. Ja sitten pyrkii hengen innotukseen. Esimerkiksi kaikkiin rukouksiin ei kannata välttämättä aina lähteä mukaan. Jos joku rukoilee asiaa, niin välttämättä henki ei oikeasti innota meitä rukoille sen asian puolesta. Mutta tärkeää on myös valita se, että minkä puolesta me yhdessä rukoillaan, että me voitaisiin olla voimakkaampia. Että yksimielinen rukous, se on todella enemmän voimaa. Se on tärkeää myös
rukoustyössä, esirukoustyössä, me valitaan yhdessä, että me nyt rukoillaan yhdessä tätä asiaa Jeesuksen nimessä. Ja silloin meillä on enemmän voimaa siinä yksimielisessä rukouksessa. Mutta jos joku alkaa rukoilla jotain asiaa, mitä henki ei esimerkiksi innoita sinua rukoilevaa, sä voit kokea hengessä, että henki innoittaisi rukoilla jotain muuta asiaa, niin kannattaa, vaikka Jumalan henki on hyvin taipuisa, Jumala on hyvin taipuisa, ylhäältä tulee viisaus taipuisa. Huomaa monesti, kun kuuntelee Jumalaa, niin Jumala antaa viisaat sillä tavalla, että hän antaa monesti, meidän hyvin paljon me saamme itse valita. Ja moni asia on meille luvallista, se ei ole syntiä. Ja moni asia on meille luvallista, vaikka se ei rakennakaan meitä. Mutta ei meidän kannata elää sellaisissa asioissa hyvin paljon. Ja jos me liian paljon eletäänkin, tähän se tulee silloin, voi tulla synnilliseksi, jos me aletaan, niin kuin, jos aletaan pitää taas se epäjumalana. Mut se, eli liian tärkeänä tulee. Mutta se, että on tärkeää, että me löydetään sitä Jumalan parasta tahtoa ja sitä hengen johdatusta meidän elämään. Että Jumalan henki saisi innoittaa meitä siinä, että mitä me rukoillaan ja mitä me tehdään elämässä. Että minne me mennään, mitä me puhutaan, mitä me tehdään. Että Jumala saa vaikuttaa meidän kautta. Koska me ei itse voida mitään, niin kuin Jeesus sanoi, että ilman minua te ette voi tehdä mitään. Mutta totuus on myös, että kaikki me voimme hänessä, joka minua vahvistaa. Kaikki me voimme Jeesuksessa. Kaikki on mahdollista pyhässä hengessä. Kaikki on mahdollista, joka uskoo. Kaikki. Kun Jeesus on kaikki valtias, niin hän voi vaikuttaa meissä sen, mitä hän haluaa. Ja hän haluakin vaikuttaa meissä tahtomista tekemistä. Ja niiden ihmisten elämästä, jotka rukoilee hyvin paljon, niin heidän elämään kyllä tulee, mä uskon, enemmän tulee vihollisen vastustustakin, painostustakin, että siinä on myös se puoli. Mutta heidän elämään tulee myös voimakkaampaa pyhän hengen innoitusta ja rauhaa ja todellista läsnäoloa ja myös sitä johdatusta. Että Jumalan henki alkaa tarkemmin innoittaa meitä, että me voitaisiin tehdä niin kuin pienissäkin valinnoissa, me voitaisiin valinnoissa tehdä sellaisia ratkaisuja, että nyt mä en teekään tota ratkaisua, vaan nyt mä teen tämän asian. Kun henki alkaa voimakkaammin innoittaa meitä, niin me valitaan enemmän rukousta. Me valitaan enemmän sitä, että me rukoillaan enemmän ja me puhutaan muita asioita vähemmän. Koska Jumalan henki haluaa pyhittää meitä. Hän haluaa viedä meitä semmoiseen elämään, mikä on tärkeää. Hän haluaa puhdistaa oksat, että se kantaisi vielä runsaamman hedelmän. Hän haluaa puhdistaa meitä, että me oltaisiin hedelmällisempiä hengellistyössä. Pyhä henki voisi vaikuttaa meissä sen hengen hedelmän. Ja sen tähden rukouselämä on se oleellinen asia. Mä toivon, että tämä rohkaisee teitä rukoilemaan teidän kavereiden puolesta, perheenjäsenten puolesta, kansojen puolesta, erilaisten asioiden puolesta, itsesi puolesta. Se ei ole itsekästä rukoilla itse puolesta, se on oikeastaan ylpeyttä, jos me ei rukoilla itsemme puolesta. Me tarvitaan rukous. Mä tarvitsen rukoilla koko ajan, mä oon niin heikko itsessäni. Mä tarvitsen Jeesusta koko ajan, mä tarvitsen koko ajan Jeesusta. Se on hyvä olla sillä asenteella, mä tarvitsen Jeesusta koko ajan. Ja sen takia mä tarvitsen rukousta. Ja tärkeä on todella etsiä sitä hengen johdatusta, olkaa pyhän hengen innoittamana. Ja siihen todella Jumalan sana kehottaa rukoilemaan lakkaamatta. Tämä ei ole vitsi, vaan Jumalan sana ei todella ole vitsi, vaan Jumalan sana on todella totuus. Ja tämä on hyvin tärkeää, että me ymmärretään se, että meidän tulisi oikeasti niin kuin elää sellaista elämää, että me voitaisiin rukoilla alituisesti, jatkuvasti ja joka hetki hengessä. Ei niin kuin lihassa ihan mitään niin kuin suoritus, niin kuin Mauno puhui, että se pitäisi olla suoritus, vaan rukouksen tulisi olla hengen innoittamaa. Meillä on elävä yhteys Jumalan kanssa. Jumalan henki innoittaa meidän rukouselämään. Jumalan henki innoittaa meidän elämää. Ja silloin me rukoillaan paljon uskorukouksia. Jeesuksen, Kristuksen nimessä rukoillaan Jumalaa. Ja annotaan uskossa, me saamme sen silloin. Kun me kokee, että oikein nyt tulee se vastaus, kun me pyydetään uskossa. Voi kokea, että nyt tulee vastaus. Tulee se viisaus, mitä mä annan. Tulee se rauha, mitä mä pyydän. Tulee se, mitä mä pyydän, kun me uskossa pyydetään Jeesuksen nimessä. Ja silloin me voidaan todella elää semmoisessa tarkemmassa Jumalan johdatuksessa, kun me kuullaan hänen ääntänsä. Ja me voidaan saada näitä rukousvastauksia usko sanoen, me voidaan elää sitä hengen innoittamaa elämää. Sitä me todella tarvitaan, koska me ei pärjätä ilman Jeesusta ja me ei pärjätä ilman hengen innoitusta. Rakas Jeesus, pyydetään tässä vielä sitä Jeesusta. Johdatat, Herra Jeesus, meitä tässä vielä, Herra Jeesus, koko ajan, Herra Jeesus, joka hetki, Jeesus, ja auta meitä, Jeesus, elää nyt sun henkesi innoituksessa, Jeesus, ja auta meitä tässäkin hetkessä, Jeesus, täyttymään pyhällä hengellä, Jeesus. Auta meitä täyttymään hengellä, auta meitä kuulemaan sinun profetaalinen äänesi, Herra Jeesus, halleluja. Niin kuin Herra sun sana sanoi, että jolla on korvat, kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnalle. Auta, Herrat, meillä olisi hengen korvat,
kuulla Jumalan hengen ääni, mitä henki puhuu meille, mitä henki puhuu Herra meidän perheille, mitä henki puhuu meidän seurakunnalle, mitä henki puhuu meidän ystäville. Herra, anna meille semmoista profetaalista, voidaan todella olla avuksi ihmisille, että sinä voit auttaa ihmisiä meidän kautta, Herra Jeesus Kristus, niin kuin sä haluat auttaa. Ja auta ihmisiä lähestymään Jumalaa, koska silloin, Herra, sä lähestyt heitä. Ja kiitos siitä, että sä oot rikas antaja. Sä oot rikas antaja kaikille niille, jotka sun avukseen huutavat. Kaikille opettaa Jumalan sana. Jokainen ihminen voi huutaa avukseen Jumalaa. Voi alkaa rukoilemaan, alkaa jopa paastomaan, etsiä Herraa koko sydämestä, että Jumala vapauta mut tästä riippuvuudesta, vaikka vapauta mut just näistä ahdistavista tunteista, häpeästä, peloista, ahdistuksista, masennusta. Vapauta minut, Jeesus. Ja Jeesus voi vapauttaa, Jeesus voi parantaa. Jeesus, anna meille se pyhän hengen voima, että murtuu vihollisen linnakkeita, kun me rukoillaan. Ja että meidän sanoissa olisi voimaa ja meidän Herra, meidän elämässä olisi semmoinen pyhän hengen auktoriteetti on Jeesus. Auta, että me voitaisiin elää semmoisessa Jumalan voimasta vihollisen vallalta, voimme pakenee, kun me rukoilemme, Herra. Jumalan pyhän hengen läsnä tulee, Herra, sinne paikka, missä me avaamme suumme ja puhumme Jumalan sanaa. Ja Herra, profetallisessa innoissa me rukoillaan, Herra, myös sitä, että avaa meille, Herra, joskus evankelioimiseen myös viisautta ja avaa ovia meille, Herra. Isä, me anotaan sitäkin Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra. Herra, avaa kaikille kuulijoille viisautta, Herra, siihen myös, Herra, mikä on heidän paikkansa Jumalan valtakunnan työssä. Isä, pyydetään sitä nyt oikein Jeesuksen nimessä, veressä. Jeesuksen Kristuksen nimessä, veressä, me anotaan, Herra, viisautta meille, mikä on meidän paikka Jumalan valtakunnan työssä. Herra, anna meille profetaalista innoitusta, Herra Jeesus Kristus, mielen alueelle sun läsnäolo, Herra Jeesus, vaikuttava niin, että me kuullaan, Herra, sun pyhän hengen ääntä. Niin, että me kuullaan, Herra, sinun, Herra, henkesi ääni, profetaalinen ääni, Herra Jeesus, me voidaan elää sinun henkesi johdattamaan elämään. Ja Herra, auta Jeesus siitä, että siinä Jeesus, että me voitaisiin kuulla päivittäin sun ääntä, Herra, sillä meidän, Herra, koska tilanteet voi muuttaa, meidän tehtävä voi muuttua. Herra, auta meitä, Jeesus, Herra, elä sun johdatuksi, Jeesus. Auta meitä ole semmoisia oikein innokkaita, palavia rukoilijoita, Herra Jeesus. Ja auta meitä teille hengen innoittamaan niin, että me myös, Herra, evankelioidaan omalla paikalla, Herra Jeesus Kristus. Me tiedetään se jo sanasta, Herra, että meidän identiteettikin Jeesuksessa on maailman valo, maailman valkeus. Ja meidän tehtävä on, Herra, olla valkeus. Meidän identiteetti olla valkeus, olla sinun todistajat, Jeesus, toisille ihmisille. Meidän koko identiteetti, kun meidän elämä tulisi olla todistus siitä, että Jeesus on Herra. Ja hän on syntien sovittaja, hän on syntien anteeksi antaja, hän on pelastaja. Kiitos siitä, voimme olla sinun todistaja, Jeesus. Voimme elää sun profetaalisessa innotuksessa, Jeesus. Voimme kuulla sun äänesi, Herra Jeesus Kristus. Mä pyydän, Herra, kaikille kuulijoille nyt, Herra, profetaalista jumalainen kuulemista. Isä, pyydän sitä Jeesuksen nimessä veressä. Jeesuksen nimessä, Herra, avautukoon, Herra, korvat, Herra, mä rukoillaan, Herra, kaikkia esteitä Jumalan äänen kuulemisen tieltä pois Jeesuksen nimessä. Ota semmoisia, Herra, tunteita pois meidän elämästä, jotka häiritsee meitä, Isä, Jeesuksen nimessä. Paranna meitä, Jeesus, Herra, jokaista Jeesus. Varmaan meillä kaikilla on jonkinlaista rikkinäystä. Jeesus, Jeesuksen nimessä, sä tahdot parantaa meitä lisää, Jeesus. Paranna meitä kaikista lukoista, Jeesus. Ja kiitos, voimme, Herra, niitä nimetäkin Jeesus sun edessä, Jeesus, ja pyytää niitä anteeksi, jos niitä lukkoja, ja oikeastaan pyytää niitä, mistä ne lukot on tullut meille, ja pyydetään vapautumisia siteistä Jeesuksen nimessä, veres, vapautta. Me rukoillaan parantumista, vapautumista sun siipien alla, sun henkesi läsnäolossa, Herra Jeesus. Jeesuksen nimessä, veressä. Halleluja. Siellä lende karalla mai sierala mando korolom mando parala mando. Paralando karalla mando parala mando parala. Tulee tämmöinen ajatus, että haparala pade karalla brande parapade brande. Profetaalisuus karalla mandi harala massiande. Se avataan niin kuin hiljaisuudessa. Korolla mai sierala mando. De me hallelle me de kaparapade kaparade. Mä koen, että profetaalisuus avataan hiljaisuudessa ja se profetaalisuus avataan rukouksessa. Halleluja. On tärkeä kuulla Jumalan ääntä, ystävä. Siellä lende karalla massia. Demme hallele mene kerele ma sherelendi harala maindo. Relemendi kere harale man sherelemende kerele mende. Rimala brandola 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 brando. Jeesus, Herra, me pyydetään nyt myös, Herra, parantavaa voimaa sen alueen ylle, Herra Jeesus, meidän Herra Jeesus kohdalla, Jeesus, Herra, mihin me tarvitaan parantumista juuri nyt. Isä, pyydetään Jeesuksen nimessä veres parantavaa voimaa, Jeesus. Me voimme, Herra, uskon kautta, jos vastaanottaa sun parantumista, Jeesus, juuri nyt. Uskon kautta, Jeesus, sinun nimeä ja vere, Jeesuksen nimessä veres. Kiitos, Jeesus, että sinä haluat parantaa. Sä haluat vapauttaa, Herra, lukoista, Jeesus. Paranna meitä, Jeesus.
Kiitos Jeesus, sä todella etsit meidän etua Jeesus tänään. Sä etsit meidän etua joka päivä, sä tahdot parantaa ihmisiä. Sä tahdot Herra vapauttaa vangittaa. Sä tahdot Herra parantaa sairaita. Sä haluat Herra vapauttaa vangittaa Jeesus. Sä haluat, että jokainen ihminen pelastuu ja saa ikuisen elämän Jeesuksen nimessä veressä. Auta meitä Herra anomaan uskossa näitä asioita joka päivä Herra Jeesus. Ja auta meitä kasvamaan ja vahvistumaan uskossa Jumalan sanan lukemisen kautta, jumalainen kuulemisen kautta. Kiitos siitä, että usko tulee kuulemista, kuulemisen Kristuksen sanan kautta. Herra, auta meitä kuulemaan sinun äänesi. Herra, auta meitä kuulemaan sinun äänesi, Herra, sanasi kautta, henkisi kautta, niin me saamme vahva usko. Niin me voidaan uskossa anoa sitä, siltä kun me tiedetään se, mikä on Jumalan tahto. Kun meillä on vahva sellainen usko, eli uskomus, me tiedän tämä Jumalan tahto. Silloin voi uskossa pyytää sen Jeesuksen nimessä, ja sen varmasti myös saa, jos me uskossa anotaan sitä Jumalan tahdon mukaista asiaa. Kiitos siitä, että haluat vahvistaa meidän uskoa ja haluat, Herra, antaa meille varmuutta jo siitä, että niin monta kuin on Jumalan lupausta, ne on kaikki Jumalan lupaukset hänessä. Eli Jeesuksessa Kristussa meille kyllä ja aamen. Opettaa toi, kuitenkin Raamat, muistaakseni toinen korintolaiskirja ensimmäinen luku. Siellä puhutaan, että niin monta kuin on Jumalan lupausta, ne on kaikki lupaukset hänessä, kyllä ja aamen. Eli kun me ollaan Jeesuksessa Kristuksessa, meidän identiteetti on, me ollaan Jumalan lapsia. Me ollaan silloin myös perillisiä Jumalan tahdosta, niin myös kaikista niistä Jumalan lupauksista, joita meillä on annettu. Niin monta kuin Jumala on, ne on kaikki meille hänessä kyllä ja aamen. Ja sen takia me voimme rohkeasti rukoilla niitä anomuksia ja pyytää Jumalalta. Ja myös me voimme rohkeasti uskoa niitä asioista, mistä me voidaan olla varmoja ja saada sen varmuus. Tämä on Jumalan tahto. Mä saan sen varmasti nyt Jeesuksen nimessä veressä. Ja mä saan sen varmasti tulevaisuudessa Jeesuksen nimessä veressä. Me uskossa sitä anotaan. Me saamme sen myös kiitoksen kanssa. Saamme tuoda kaiken sun tiettäväksi. Herra, kiitos myös siitä, että sun sana puhuu siitä myös, Herra. Jos meillä on murheita ja huolia, Herra Jeesus Kristus, niin älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa, siis kaikissa meidän asioissamme, kaikessa. Älkää mistään murehtiko. Auta Jeesus, Herra, me ei murehdita mistään, vaan Raamatussa älkää mistään murehtiko. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikissa asioissa saattakaa teidän pyyntönne, teidän anomuksenne kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Niin silloin käy niin, että Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä suurempi, on varjeleva meidän ajatuksemme, sydämemme ajatuksemme Kristuksen Jeesuksessa. Jeesuksen nimessä veressä. Olkaa siunattuja. Halleluja. Aamen. Aamen. Nyt on mahdollista esirukouspalvelu, jos haluaisitte. Mä ainakin myös rukoilen ja varmaan muita, jos haluaa. Siunattuja.